Muumi-Peikko pikkumyy ja Muumi-pappa esiintyy. Silloin laulu kutsukoon, tuijottelu tuokioon. Käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Muumilaakso näyttää palanneen entiseen rauhalliseen olotilaansa. Huolen häivääkään ei näy missään. Tai hetkinen sentään. Muumi-Peikko, odota! Äiti, ovatko ne valmiita? Mitkä? Pannukakut. Ei vielä, taikurin puut palavat huonosti. Teet vasta taikinaa. Eivät pannukakut kauan paistu. Joko pannukakut ovat valmiita? Tämä huolenaihe on vähäinen. Olen jästipää, tomppeli. Etkä ole Niisku, sinä olet viisas. Pah, olen onneton tunari, mätä muna. Kulkihan sinun härvelisi kelvollisesti maassa. Pah. No, jos sinä osaat tehdä maalla liikkuvan härvelin, osaat varmasti rakentaa ilmassa lentävänkin. Ai, minä uskon kykyihisi. Minusta Tohelosta ei ole paljon mihinkään. Viime yönä ajattelin, nyt minä olen vihdoinkin onnistunut tekemään lentävän härvelin. Mutta sitten minä katsoin taas tekelettäni. Kuinka minä, joka olen niin järkevä, voin olla niin vähäälyinen? Minä olen täydellinen surkimus. Pannukakut ovat valmiita. Mene sanomaan kaikille. Voin minä mennäkin. Missä Muumipeikko ja Niiskuneiti ovat? Niiskuneiti valuttaa taas. Ai. Älä ota sitä niin raskaasti. Keksijät vaipuvat masennukseen, kun heidän keksintönsä menevät mönkään. Myös Muumipappako. Hän keksi tarinoita, eikö niin? Niin, tai muistelmia. Niiskuneiti, maistuisiko pannukakku? Kyllä kiitos, maistuu. Muumipeikko, käy hakemassa isä. Hän on taas juuttunut kirjoituspuuhiinsa. Joo. Niiskuneiti, mikä hätänä? Aamun tullen aurinko kierrähti itäiselle taivaalle ja vähitellen kaikki alkoi vaaleta. Tuon tietää typerinkin lukija. Voi, minulla ei ole lainkaan kirjallisia kykyjä. Olen kurja kirjoitustaidoton harrastelija. Parasta lopettaa. Sisään. Isä. Mikä hätänä? Äiti käski syömään pannukakkuja. Ai, kamppailen luomisen tuskissa. Tulen myöhemmin. Aha. Oliko muuta asiaa? Oli. Ei. Minä kai kuulin väärin. Muumipeikko, odota, minä tulen. Kyllä maistui hyvälle. Lähden ulos. Niin lähden minäkin. Ei, lähden nuuskamuikkusen kanssa vaaralliselle tutkimusretkelle. Oi, nuuskamuikkunen. Hoi itsellesi, luulin, että et tulekaan. Mikä tuo on? Lehtivene, se purjehtii täyttä päätä jokea alas.
Se kulkee merelle asti ja ajautuu johonkin tuntemattomaan maahan. Joskus minä teen laivamatkan jonnekin. Joko lähdetään? Pikku Myy tahtoi tulla mukaan, mutta sanoin, että se on liian vaarallista. Olisit valinnut paremmin sanasi. Katso. Hei, odottakaa! Hekin tarvitsevat jännitystä elämäänsä. Odottakaa! Aiommeko tosiaan kiivetä vuorelle? En usko, että se onnistuu meiltä kaikilta. Minä en mene ylös. Mutta minä kyllä menen. Pidä mieluummin minulle seuraa. Ettekö te tytöt voisi odottaa meitä luolassa? Se on ihan polun varrella. No ettekö te sitten voi kulkea polkua pitkin? Tytön on vaikea ymmärtää tätä asiaa. Oi, poikia on vaikea ymmärtää. Me haluamme kiivetä. Lähdetään jo. Lähdetkö mukaan, Nipsu? Minä vartioin selustaa, suojelen luolaa alhaalta. Pelkuri. Älä vähättele, jonkun on jäätävä vahtimaan tyttöjä. Mennäänkö Minua ei huvita. Parempi jäädä tänne. Eihän sitä tiedä, kuka luolassa asuu. Senkin hölmö. Eihän siellä kukaan asu. Siksi minua ei huvitakaan. Asumaton paikka on kammottava. Mielestäni olemme nyt aivan luolan yläpuolella. En näe alas johtavaa aukkoa. Ehkä se on hieman tuonne päin. Viu, en ole nähnyt ikinä tämmöistä simpukkaa. Ja entäs tuo? Tuollaiset simpukat ovat varmaan arvokkaita. Pikku Myy, tule tänne. Missä Pikku Myy on? Hän painui luolaan. Kamala, hän saisi tulla keräämään simpukoita. Myy, tule ulos sieltä. Ala tulla, Jänis. Vaarallista mennä sumeilematta sisään. No millä ihmeen tavalla sinä sitten menisit sisään? Odota siellä, me pelastamme sinut. Kai sinä, niiskuneiti, sentään tulet minun mukaani luolaan. Kyllä, minä luulisin. No lähdetään sitten. Otan sinua kädestä siltä varalta, että alat pelätä. Missä sinä olet, Myy? Vastaa! Saat niiskuneidin pelkäämään. Ai, minä luulin, että sai sinut pelkäämään. Äänesi vapisee. Minun ääneni kuulostaa aina tällaiselta. Hiljaa. Minä kuulen jotakin. Minäkin kuulen. Tuuli ehkä. Ei, se kuulostaa jonkun nyyhkytykseltä. Et saa pelotella minua. Ei täällä kukaan asu. Muumipeikko ja Nuuska Muikkunen siellä vain ovat. He ovat tulleet alas luolaan ja nyt he... Miksi Muumipeikko ja Nuuska Muikkunen nyyhkyttäisivät? Kyllä sen täytyy olla joku muu. Ai Myy, lopeta. Vedä nyt, Muumipeikko. Onko nyt hyvä? Kumpi menee ensin? Minä. Mutta muista olla varovainen. Selvä. Rauhallisesti, ei ole kiirettä. Hoi, oletko kunnossa? Totta kai.
Muumipeikko, oletko kunnossa? Muumipeikko, hoi! Kyllä kai. Oi, paitsi takalistoni. Kuka huusi noin julmasti? Ystävämme Hemuli oli täällä päivätorkuilla. Voi taivas. Tämä on taas niitä teidän leikkejänne. Emme tienneet sinun asettuneen tänne mukavasti nokosille. Minä en ollut ollenkaan asettunut mukavasti nokosille. Mitä sitten teet täällä? Totta puhuakseni, en ole viime aikoina ollut oma itseni. Oletko sinä taas hukannut harvinaisen postimerkin? Päinvastoin, minulla on ne kaikki. Jokikinen postimerkki, mikä keräilijällä olla voi. Mikä sitten on vialla? Postimerkkikokoelmani on täydellinen. Eikä kenelläkään ole parempaa postimerkkikokoelmaa kuin sinulla. Ei tietenkään. Minun on kaikkein hienoin. Ei ole olemassa ainoatakaan harvinaisuutta tai virhepainosta, jota minulla ei olisi. Sitten en ymmärrä. Olette liian nuoria, ettekä sitä paitsi ole keräilijöitä. Oi voi. Alkaa valjeta. Häh? Hemuli ei olekaan enää keräilijä. Hänestä on nyt tullut pelkkä omistaja. Eikä se ole läheskään yhtä hauskaa. Ei olekaan. Hauskuus on mennyttä. Hermosi ovat kireällä, eikä se, että putosin niskaasi, helpottanut oloasi. No ei, jos tarkkoja ollaan. Hemuli oli luolassa nokosilla. Voi Hemuli parka. Kummituksen nyhkäykset olivat hänen kuorsaustaan. Minä en kuorsaa ikinä. Kuorsaatpas. Minäpäs kuulin. Kattia kanssa. Jos ette kerro kenellekään, näytän teille erikoisen jutun. Mikä se on? Voi pojat! Tuoko se on? Onpa upea. Kaunis vene. Omistaakohan joku sen? Sen voisi kai korjata. Tietysti, eikä se olisi edes vaikeaa. Ei sitä tiedä, pohja näyttää laholta. Minä olen varma, että se on merikelpoinen. Purjeessa on reikiä. Airot puuttuvat. Ei niitä tarvita, melotaan käsillä. Te melotte. Varokaa, vene keikahtaa. Olen menettänyt itseluottamukseni ja se tekee olostani kummallisen. Sellaista sattuu kelle tahansa. Sinullekin? Kyllä, vaikkei kovin usein. No, se huojentaa. Miten saan itseluottamukseni takaisin? Enpä tiedä. Minun palaa yleensä omia aikojaan. Tuskinpa teen ikinä toista suunnitelmaa. Minäkin taidan jättää muistelmani lepäämään. Mikä teitä kaikkia vaivaa? Näytätte niin synkiltä. Minä olin liian itsevarma. Samoin minä. Hoi! Muumipappa, muumipappa! Mikä hätänä, Nipsu? Kuulemme, vaikket ulvoisikaan. Tulkaa äkkiä rantaan, olemme löytäneet veneen! Ai, rannalle ajautuneen hylynkö? Ei se ole hylky, siinä on purje. Korjaamme veneen ja sitten se on meidän. Minä tulen. Tulen, Niisku. Seikkailua sinä juuri tarvitset piristyäksesi. Samapa tuo. Saattaa kiinnostaakin, jos veneessä on purje. Niin, kyllä. Terhakka pieni alus. Hyvän muotoinen. Isä, onhan se meidän, koska se on hylätty. Ehkä vene on jätetty tänne oman onnensa nojaan, sen vuoksi, että se vuotaa.
Se olisi ymmärrettävä. Niin, mutta löytäjistä tulee aina omistajia. Ei se ihan niinkään ole. Täytyy ensin hieman odottaa. Mitä sitten tehdään, isä? No meidän täytyy kunnostaa veneen niin, että voimme ankkuroida sen myrskyn yllättäessä. Ilman muuta. Veikkaisin, että jos omistaja ilmaantuu, emme luopuisi veneestä. Toisaalta kukaan ei ehkä tiedä, missä vene on. Mitä me sitten teemme, kun olemme kunnostaneet sen? Surkurannalle jääviä veneitä. Lähdetäänkö purjehtimaan 7 merelle? Hei, helmiä etsimään! Minäkin tahdon nähdä loput maailmasta. Minä tahdon katsella ympärilleni. Eikä sinun tarvitse pelätä. Jos joudumme suuriin aaltoihin, purjehdimme niiden välistä. Eikö niin, muumipappa? Suurin piirtein. No niin, ystäväiseni pannaan toimeksi. Autatko suunnittelussa, Niisku? Selvä se. Muumipappa, voinko minä tehdä jotain? Tahtoisitko tosiaankin? No jos ette pane pahaksenne. Enhän oikeastaan ole rakennusmiehiä. Ensin meidän on vedettävä vene kuiville. Vedetään! Tarvitsemme ainakin 10 kaivospölkyn mittaista hirttä veneen alle. Minä lähden Minä etsimään. myös! Ja minä. Ja sitten arvattavasti tarvitaan vielä muutamia hirsiä pönkäksi. Ja nauloja me tarvitsemme paljon. Totta, tarvitsemme myös sangon ja äyskärin. Minä autan valitsemaan naulat. Ja minä vartioin venettä, jos omistaja tulee hakemaan sitä. Rammipurjeet. Mitä? Joko lapset uinuvat? Nukkuvat kuin tukit. Ei ihme, kun tekivät niin kovasti töitä. Odotan malttamattomana, että purjehdimme jonnekin. Minä vien sinut minne ikinä maailmassa tahdot. Ihan minne vain. En kaipaa kauas. Mennäänkö nukkumaan? Meidän on noustava varhain. Oi, merielämä on kovaa istumatyöläiselle. Kyllä tämä tästä. Tunnen vain itseni niin kankeaksi. Ressu, meri tekee hänelle hyvää. Oi. Erinomaisesti paikattu, vaikka itse sanonkin. Ja nyt loput. Joo. Kuulepas Muumi, minä tervaan veneen. Joo. Minä tervaan vain sieltä, minne sinä et ylety. Nipsu, höpse, maakrapu, sinä saat hakea lisää tervaa. Hae itse. Annoin sinun tervata, koska itse halusit. Tervan hakeminen ei ole minun heiniäni. Ala panna vauhtia töppösiin. Pulinat pois. Leikkaankos minä tästä poikki, mamma? Leikkaa, siitä juuri. Mikä hätänä, Hemuli? Venehommat näyttävät edistyvän joutuisasti. Totta, pian tulee valmista. Sitä pelkäsinkin. Hmm. Mitäs tekemistä minä sitten keksin? Etkö voisi keksiä uuden keräilykohteen? Niin kuin mitä? Mitä tahansa. Kerää vaikka perhosia. Ei tule kuuloonkaan. Serkkuni kerää niitä ja hän on täysi tollo. No koristeesineitä. Koristeesineitä? Niitähän voi kerätä loputtomiin. Epätieteellistä. Minun mielestäni sinun kyllä pitäisi ruveta keräämään jotakin.
Äiti, äiti! Kiirehdi! Me aiomme kastaa laivan. Minä tulen. Paikkasit purjeen tosi hienosti. Tule! Oletteko valmiina? Työntäkää kaikin voimin. Kun vene oli vihdoin saatu kunnostetuksi eikä kukaan ollut ilmestynyt vaatimaan sitä itselleen, Muumipeikko ystävineen alkoi jännittää matkaa maailman ympäri. Jopa Niisku ja Hemulikin olivat epätavallisen hyvällä tuulella. Ja nyt koepurjehdukselle. Joo! Olen päättänyt, mitä kerään seuraavaksi. Kasvaja. Tämä Kaunokainen on ensimmäinen keräilykappaleeni. Loistavaa, Hemuli. Niiskuneiti, minä taidan lähteä kotiin. Olen juuri saanut uuden idean lentohärveliini. Nyt saan sen toimimaan. Se on ihan päivän selvää. Nähdään myöhemmin. Köydet irti, alkakaa meloa. Mamma, tulemme takaisin päivällisajaksi. Ei teidän tarvitse. Minä valmistan pelkkiä kylmiä paloja. 1, 2, 1. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Hei muumit.